No jotta päävätä. Mitä jäbä? Minä olen Maliskasi 2. Tämä on The Ascent. Ja viime kerralla meillä jäi hommat vähän niinku vaiheeseen, elikkä perse. Pitääkö nyt ihan... Pitääkö sun aina? Oh. Mainiota. Mitä mainio antaa? Kaikki helaan. Niin, meillä jäi viimeksi homma siinä mielessä vaiheeseen, että me käytiin siellä kapakissa, mutta ei sit luonnollisestikaan kuitettu sitä yhtä sivukestiä valmiiksi. Sitä ei itse asiassa voinut sillä samalla istumalla, koska siellä se kaos siinä kapakissa aiheuttaa sen, että se millä se kesti pitää viedä sisään, niin se ei edes spawnaa sinne muistaakseen. Niin et sinne joka tapauksessa tarvi kulkea sit uudestaan. Mutta eipä tässä midistä... Ootko jäbä kokeillut sellaista, että voisit vaikka niin kun suolautua näillä mun ryyneillä? Siinä kans kääpiö. Mikä tää on? Chrome Puncher. Eikö se ole niitä vähän jymäkämpiä sniippareita? Nyt jäbä rupesit uhittelemaan ihan väärästä aiheesta. Bonk! Oh, niitä oli toinenkin. No ei se mitään, onneksi mulla on parista. No mitä helvettiä? Vieläkö teitä on täällä? Oi helvetti, nyt ei hyvä heilu. Come on. Voitin sitten niinku oikeesti lopettaa ton riehumisen. Mä oon vaan yrittämässä kapakkiin juman kautta. Koska tää antais mulle nyt... Kiitos. Peli on hyvä ja peli on armollinen. Jäädä. Ne kehuu, ne haukkuu, ne dissaa, ne kehuu. Tänkki. Rafael told me you'd come. I see you got the bag. Good. And no questions asked either. Even better. No hyvä. Here's what he promised you. And check back with me if you were looking for more work. I always have use for quiet times. Cool. Eli mitä mä nyt siis sain siitä? Bang, tank. No, ihan kiitettävän määrän fyrkkaa kyllä. Täällä on näemmä, että jonkun verran... Sitten sulla on vielä sivukesti antaa. Looking to make a few more U-crits, huh? No, kyllä. You're in luck, because I could use someone just like you. Haluanko mä tietää? No, kyllä mä The haluan. bag you retrieved happened to be full of U-crate chips. A small fortune. But it's not exactly, you know, real. Mitä, jotain bitcoineja To vai? make them real, I need those chips deposited to a verified account. Cool. But my biometrics will trigger all sorts of alarms with the established banks. So I need an innocent face. A face like yours. Se ei vedä henkosia mistään tupakista ja sit se koko ajan kuitenkin hönkii niinku savua ulos. Metka. Get inside the principal finance bank, in between Resdev and Umbilical. We had a guy on the inside, so there's an ATM there that's prepped. Use it. Okay. When you're done, you take the receipt to my associate, Kudo, at the Satori. He'll pay you. We won't speak again. Get going. Cool. Wash and go. Kysymys kuuluukin, että leveli 21 ei olla menossa ja leveli 23 ei olla menossa. Mutta kun meillä ei vieläkään tätä härveliin, niin on sellainen pääkästin paikka. Eli seuraavaksi pitäisi taas urheilla jonnekin vihollisella on meidän läpi.
600 metriä vai... Kyllä mä kävelen tohon, eli se on... Johan tässä on tää tieno käsittääkseen lanattu, niin tästä uskaltaa hän hölkkääkin. Niin tää on taas näitä, että palataan asteelle tämän pelin fast travel ihan paska. Mä tiedän, että tässä on taksi, mitä voi käyttää, mutta mä oon niin käsittämättömän nuuka jätkä, mä en pysty siihen. Missä se metro nyt on? Se on... Ihan tässä vieressä. Ei niin vieressä. Väärään suuntaan vieressä. Muuten ihan hyvä. Vitsi kun täällä olisi jotain niinku järkeviä opasteita tässä kylässä, mutta ei! No mitä helvettiä, kuin tyhmä mä oon? Missä se on? Mun pitäisi päästä 1 pykälä alaspäin. Vastaan mä sieltä tulin. Onko mä ihan käsittämättömän tyhmä jätkä? Siihen ei tarvi vastaa, by the way. Aivan, koska mä tulin tällä hissillä. Wait, what? Missä se Kiira väittää olevansa? Mihin toi waypoint yrittää minua ohjaa? Siis mehän on menossa ne alakertaan. No nyt... Fine, whatever. Navigaattori on kännissä. Helkkari, se on sivukesti tyrkyllä. No mennäänpäs. Mennäänpä hakemaan. Sup, my dude? All right. Though it pains me to ask, you just might be able to help. Liittyykö tää erektiolääkkeisiin? I'm in the import-export business, you see. I buy and sell water. Luxury water. The very best. And only to the very best people. Well, Okay. perhaps buy isn't quite the right word. More like... borrow? Okei. Water goes to the top. The very top. To the pinnacle, of course. Niin, eli vielä kerrosta ylemmäs, okei. Where my quite discerning clientele wants, dare I say, expects, only the most extraordinary of water testing experiences. Onks tää jotain gamer girl kylpyvettä? We seem to be running a bit low at the moment, however, so I was thinking, perhaps you can make a trip for me, replenish my stock. Okei. Wonderful. Now I doubt your rather blunt taste buds in your Hei! quite barbaric sense of smell would scarcely be able to appreciate the final qualities of my water. Mä en ehkä halua sun vettä, musta tuntuu, että tiedän mihin tää on So menossa. dubbed the elixir of the gods by my oh so discerning clientele. But the thing is, you don't need to taste the stuff, as it really is easy enough to identify. Haluuks mä The tietää? water comes from a bathhouse, you see. Specifically the bathing pool where all the Corlins like to relax after work. We don't know what it is Okay. exactly, but there seems to be something about those Corlins just sitting there sweating away. Detoxing, as it were. And thus we get all that residue just floating around in the pool. That, mixed with the groundwater, the natural sediment, whatever else, gives us the elixir of the gods. Or so they say. So all you have to do, my new friend, is simply head to the bathhouse to look for a bathing pool with an abnormally high concentration of Carlas having a dip. Collect a sample from there and bring it on back. Easy enough? Joo. Gen 9 H2O. Mä en oo ihan varma mihin toi tehtävänimi nyt viittaa niinku sinänsä. Mut whatever. Itse asiassa mikä se leveli on? 17. Siis kelläkö mä vasta oli... Ei, käydään nyt hoitamassa toi nyt alta pois ja katsotaan sen jälkeen mihin mennään sen jälkeen uudestaan. Leikkausmagia kuitenkin hoitaa tän homman aika hyvin. Itse asiassa me ollaan nyt saatu noita päivityksiä tohon meidän häkkärihäpeihin. Se aukee! ABR Commander. Mikäs tää oli? The commander has been around for as long as most people can remember. A tried and true rotary bolt system, bla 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 bla, prevent bla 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 bla, homing bullets on nyt se avainsana. Elikkä tää oli se, mitä me olikohan viime vai toiseksi, mainitsin, että mäkin haluan ase, missä noi ammukset kurvaa niin perillä asti.
Tää on semmonen, tää on ihan aseellinen, mutta jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin no, onhan se nyt muutaman päivityksen toki jäljessä, mutta ei silti mun mielestä niin huikea hyvä on. Onko mä tässä kylässä oikeastaan muita chestejä, mitä nää nyt haluaa? Mitä ne bodarit nyt tällä kertaa haluaa? Ihan oikeesti. Mitä nyt enää yhtään enempää? Bro, you again. Just the guy I was looking for. So the stuff he got me from our good friend out in the north, shit is fan-fucking-tastic and all, but here's the thing. Tulee äärimmäisen pieni tippeli. The puny little Carlins that have been coming in here. The ones all desperate to get punked in that right quick. Wow, I think their hearts have been starting to explode or some shit. Uh-oh. Like seriously, the stuff is too intense. They just can't handle it. So yeah, we need some lower grade stuff. Something the Carlins can handle as well. Eikö se vaan voi niinku todella ne pienemmissä annoksissa? Ei sen tarvi niinku koko nappia vetää. I mean, business is booming now, but why leave money on the table? I want to be able to service all my clients, know what I mean? Sure. So, be a bro and do one more run for me? Perfect. Sure. I knew you'd be a sport. Here's the thing, though. Shit's been tight lately, and my guys had to move from the node to Stimtown. Thought it would be best to lay low next little bit. These days, no one gets in or out of that place without the proper say-so. So he figured that would be a good bet. Good place to ride out the shit. So yeah, bro. Assuming you can find a way on in there, go get my stuff from our boy. And let's you and me get these little guys all jacked up in no time flat. Tänään robotit perseille tälleen. Tuskin niitä nyt tarvii hirveästi niinku bodailla. Heart attack not included this time. Dude, yrittäkää nyt edes. Vaikka ei sille niinku tyhjästä tangossa ei mitään väärää, jollain se pitää aloittaa, mutta nuo kaverit on kyllä sen verran kookkaan näköisiä, eikä hän oo podannut ennenkin. Anywho, mennäpäs, tai katos vielä karttaa, onko tässä muita kestejä tyrkylle, niin mennään moikkaan Kiiraa. No, viimeinen detouri ennen kuin mä menen moikkaan Kiiraa. Tää laatikko on kanssa härännyt pitkään. Fuck! No niin, Thick Mama, puhu mulle. There you are. That head you brought us held a few info gems beneath multiple layers of bullshit and surprisingly aggressive ice. Okay. The Ascent group contracted Onyx Void to smuggle prominent scientists and exotic materials from all over the sector onto Velez. Okay. All of it tied to a secret project. You must find those scientists. We dug out a potential lead from the head, a sapiens female named Laura Lanier. Okei, kädellinen. Eikö sapiens tarkoita kädellistä? Niinku sullakin on kädet, et ei se nyt niinku tarkoita pelkästään niinku ihmisen muotoista mun käsittääkseni. Onks me hirveän väärästä tän kanssa? The Ascent group personnel files list her as a Class 3 HR manager, but her contact info has been irretrievably purged. She received the scientist from OV. Surveillance probe showed Lanier frequenting several establishments in Stimtown. Nyt on parikin kästiä Stimtowniin päin. Hyvä. And regulars there and see if any of them know more of her current whereabouts. Find Lanier and you'll find the scientists. Okei. Questions? Ei ainuttakaan. Elikkä... No, katsotaan nyt vielä kuitenkin tää, että tää varmaan päivittyy tää kesti vielä, että... Find Lanier. Cool. Eli missä? Stimtown. Missä päin oli Stimtown? No seriously, missä on Stimtowni? Olenko mä nyt taas sokea? Rooftops. No niin. Hetkinen, onks tää nyt sitten... No ei. Mut sanotaanko näin, toi One More Rep. Level 5. Jotenkaan mä nyt en usko tohon, mutta mä otan sen. Stimtown has been cordoned off since the lockdown. I would suggest gleefully slaughtering the guards. But this could be counterproductive toward the overall mission imperative to keep a low profile. Who near? So I happen to overhear your little conversation with the Afford. No, I won't tell you how. But I can help you with Stimtown access. Come see me and we'll talk. Okei, eli mun on varmaan vähän niinku pakkokin osallistua tohon sitten. Elikkä se on varmaankin sit tää, että...
pitäisi mennä juttelemaan Poonille. Mutta katsos ensin, jos mä voisin päivittää vähän mun mailoja. No, mäpä katson tätä ja tätä. Menköön, kyllä. Oh no, sit se muuttuu kultaisen väriseksi. Se maksaa jo niinku isompia pongoja. Mutta Riot Gun ja... Tässä on Nyt on paha. Kumpaako mä haluaisin päivittää ennistä? Tätä. Ja sit mä juuri tajusin sellaisen, että mähän voin itse asiassaan vaihtaa noitten mun tämänhetkisten housujen ulkonäköä siihen tähän, mikä näyttää niin kuin vähemmän paskalta mun mielestä. Toki näitä paitojakin nyt voisi ehkä vaihtaa, mutta mun mielestä toi on hienoa, että mä haluan pitää sen. Kyllä se 2 tonnia maksaa, mutta mä luulen, että tässä kohtaa meillä on varaa, että suoranaisesti ei tee tiukkaa ton fyrkan kanssa. Well, if it isn't my former handyman, come fucking rockstar. Puuttuukohan tätä asteriskista perästä? Oh, the sweet irony. Here you are, two-timing as a damn CGT operative for whatever mystery corp that sly of foreign represents, and you can't even get into Stemtown for a stiff one? Haluatko me tietää, mitä tuo tarkoittaa? You've come a long way, but you still depend on me, huh? Maybe. Well, you're in luck, because I need an errand runner. There's a bartender named Spice over at the loading bars expecting a delivery from me. Okay. They don't like to admit it, but most of the proprietors over there depend on my goodwill. Okay. Miksi? Now, this delivery will be frowned upon if it was discovered, but it'll get you through the lockdown. Mut eikö Stackbox tarkoita sitä, että se on jossain määrin niin vastuuska tästä koko tienoista? Minkä takia, vai onko se niin paljon pienemmällä alueella vastuus kuin mitä se antaa ymmärtää? Tai esittääkö se vain isompaa pomoa kuin se oikeasti on? Huh. I have an arrangement with a guard named Wharton. Let him know I sent you and he'll let you through. Get the package delivered to Spice and you'll have your access. And remember, you owe me. We'll just let that simmer for a while. Now get out of here before I lose my appetite, you backstabbing bastard! Right. No, mutta ilmeisesti kuitenkin koko tontti olisi ollut melkoisessa vaarassa, jos me taas toimittu pelkästään niinku Poonin ohjeiden mukaan, että no, meneipä ja tiedäpä. No, mutta anywho, mennäpä juttelemaan sille mille ikinä vartijalle. Se oli tää mun huikee GPS-härveli. Missä mut on yleensä ohjaamassa minua? Mut siis sehän on täällä. Miksi sinne päin? Eikö se... No olikohan nyt kenties maailman hankalin reitti taas valittu? Oli. Jaa, no täällä on ainakin tää sivukestityrkyllä. Mikä niistä sivukesteistä itse asiassa? Onko se nyt... one more rep? Se on kyllä tähän suuntaan kans. Eikö se... Ja... Hyvä yksi semmonen, mutta onko täällä joku, joka haluaa mun kanssa jutella noin niinku muuten vaan? Onks mä niinku niin mukava vesseli? Täällähän on... Sälää! Mitä mä en oo näitä käynyt hakemassa vielä? Tätä tahtoo sanoa. Bla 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 bla. Kenelle mä näistä mukaan puhun? No okei, okay. Tää olisi todennäköisesti nämä ihan täysin tyhjä arpa. Täällä mitään ollut, koska mä en pääse tonne vielä. Fine. Mennään sitten pääkästiä päin. Step back in then. Mut kun
Poon lähetti mut. Sake was Poon. Again? Fuck. I've paid my fucking dues to him 10 times over already. Don't ever indebt yourself to a jackalad. En tiedä mitä tuo tarkoittaa. Oh well, come on through. And let that bastard know I've had enough of his favours. After this, we're even. Okei. Giving you permanent access, so I don't have to bother with your face again. I'm British. Downtown access has been severely restricted to keep gangers out. Only select customers are allowed entry. How does it feel not to be select, Flash? No oikein kivalta kuule. Kiitos kysymättä. Jellish. No täällä on taas sitä sivukestejä niinku joka mallilla, eikä nyt varmaan voidaan one more reppi nyt ainakin tosta käydään nyt keräämässä sit samalla kun ollaan täällä. Elikkä jossain tässä on vesseli. You know, you really don't look like you belong here. No ihanko? Hey, wait a sec. Maybe you can help us out. So my babies have been getting all broken up here. Things being what they are and all. Some of my customers have been getting a little, shall we say, overeager. Hetken, oot sä parittaja? Parts getting all worn down real bad and, well, kind of fucked up, honestly. I usually get a shipment from Grigori in the node, but, you know, state of the world and all, that just ain't happening right now. So yeah, can you hit up Grigori for the latest shipment? Go give me some brand new babies? Sure. I'll give you something real nice in return. Count on it. Cool. Elikkä pitääkö mun nyt sit... Oh. Nice. Mennä takas nodeen. Nope. That's gonna be a nope, my dude. Ainakin toistaiseksi. Ja siellä on joku vesseli. Mitäs sulla on asiaa? Ei kiitos. Mä yritän välttää irtosuhteita. I come here all the time. I'm a good customer. The best he's got. Ja sä vihaat tätä paikkaa. Listen. This is by far the most delicious soup I've had in my entire life. And he refuses to tell me the secret. We shouldn't keep secrets. Niin, mutta jos sä tietäisit sen reseptin, niin minkä takia sä tulisit tänään tänne? I'm sure that tie-fisted chef has the recipe lying around somewhere. I got his hab number, but I'm not the break-in type. You look like you might care less about locked doors. Care to help a girl in need? No mikäpä jottei. Good. I happen to have a dynamic keycard. All it needs is the loving touch of a data broker and it should get you inside. Cool. My mate Flamingo's got a brokerage operation set up in Cluster 13. He'll fix the card for you. Then give me the recipe. Cool. Kaikki aikanaan. Kaikki aikanaan. Nyt ei vielä pysty. Ensin pitää kerää kesti. Lootable. Joink. Ja mitä turhaa paskaa sinä haluat? Ah, you again. My lucky day. Again? Ollaanko me tavattu? Wait, what? The last shipment was too strong. Niin, toi se member-dealeri. Aivan. I said, didn't I? People never listen. Never, ever listen. Well, fine then. Here. Try this cut batch instead. It's not nearly as potent as the last batch, but it would still do the job. Cool. In fact, might even be perfect for a guy like you. En aikanut itse vetää. What's that? It's for the Carlins. Yeah, sure, man. Wherever you gotta tear yourself to sleep at night. Ha. Anyway, take this shit and get the fuck out of here. And remember, you don't know me, and I don't know you. And this never happened. I mean, I'm trying to go unnoticed here, you get me? Sanoo kaveri MC Hammerpantsit päällä. Hello, siellähän on laatikko. Ja näemme sivukestitkin vielä, voi perkele. Ups.
Meh. Okei, nää kestot on jossain vaan tällä alueella, ei oikeesti tässä tontissa. Mä luulen, että nää stackkaa aika paljon näitä sisäalueita. Okei, cool. Elikkä seuraavaksi, mitä me oltiin tänne tulossa siis tekemään? Trace Protocol, elikkä pääkestiä, joka on... Mitä helvettiä, tänne inee. Niin aivan, sillä oli tuo symboli ihan siinä pään päällä. Name your poison, friend. No ole hyvä. Well, looky here. Boone actually came through. Give him my thanks. Now, what can I do you for? Yksi jäykkä kysymysmerkki. Sure. Coming up. This should frizzle your wiring, buddy. Rings a bell. There was a mid-boss who came here slumming every once in a while. She's not welcome here anymore, though. She can keep her hands off the other clientele. Gave her 2 passes, but she struck out on the 3rd. I bet you can find her at the Dirty Dive. They're less picky with their... Yeah, you know, when the uppers come down here to sample the forbidden fruit. Fucking tourists, if you ask me. But I don't say no to their U-creds. Uppers, onko tää niinku ylemmän kerroksen väkeä? Name says it all, doesn't it? It's not far from here. Your thing, friend. Just get... Cool. Elikkä mennään sit vaikka suorittaa. Katsotaan se, niinku, mikä tän kestin level on 17. Kyllä me ollaan menossa sinne. Ja se on muutenkin aika lähellä. Hämmentävää. You know what? We got a guy inside that can maybe use your help. You know what? We got a guy inside that can maybe use your help. Okay. Täällä on aivan eri musiikki kuin mikä tuossa ulkona. Frank send you in? Well, whatever. I'll go either way. Clearly you're the one we've been looking for. See, we got this guy, an arc from Manners Gelb. Keeps tearing shit up every time he rolls. And this dude, let me tell you, he's not like the others. He's bad news. Real bad. Like blowing shit up night after night. So we need him taken care of, if you know what I mean. Okei, eli saa aiheuttaa enemmän kustannuksia kuin tuloja. Gotcha. Problem is he actually hasn't technically broken the law. So that's where it gets a little tricky. I mean, you gotta toe the line. With those core dies, no bounty on his head, nothing we can do. You, on the other hand, if you were to bump into him somewhere, say, oh so accidentally, maybe pick a fight. Well, who knows what might happen. Sure. So how about it? No mikäpä jottei. Thank God. This guy, he's got a kind of home base up by the edge. Head on up there and take him down. Look out though. He's chromed, major augs, and enhancements of the ass. So be ready to go all in on this one. Normi perus. You make the problem go away? Who knows what you might get in return? Jotenkin tuntuu, että tää niinku... Niinku kaiken... Oh, hello. Fist. No olipa hyvä, että sitä ei tullut ostettua missään kohtaa. Ketään ei niinku haitannut, että mä mietin ton asennosta, mutta ainakin sen jännä, että niinku kukaan ei koskaan kerro suoraan, mitä tää meidän hahmo on saamassa niinku palkaksi. Ja siitä huolimatta se suostuu niinku lähestulkoon mihin vaan. Erikoinen vesseli. Anywho. Tää on varmaankin meidän dude. I'm Paolo, and you're lonely, I can tell. Buy me a kick? No mikäpä jottei. Thanks, hon. That's sweet of you. Mites Lanier? And here we were having such a good time. Why bring up that bitch? No koska mulla on beefi sen kanssa, ilmeisesti. Alright. So, we used to go out for a while. She had U-creds, used to brag about her crib up in A-Stack. Some penthouse dude. And Batch? Dumped me like yesterday's trash when she started hanging out with the Quicks. Good riddance. En tiedä mitä toi Quicksit tarkoittaa, mutta A-Stack on mikä. AKA Blossom Hill. Fancy name for a sad fucking building. I hear the Quicks have the run of the place now. Quicks? Not local, are you, hun? The liquid Quicks? Pretty easy going unless you cross them.
can't see what the hell she saw in them. Tense flatliner named Trenning is leading them these days. He'll know her for sure. Okay, thanks. For the kick. And if you find her, tell her to go fuck herself. Will do. Mutta täällä on selkeästi joku, joka tarvitsee meidän urheaa apua. Sup. Oh, I'm sorry. Was I in your way? I really should watch where I'm standing. Miksi nää käy paskalla ovet auki, vai onks nää vain niinku dokaamasta, että ne ei oo... Mä en halua tietää. What a terrible, terrible cycle. But at least I'm still alive. That's always something to be thankful for. Cool. But I shouldn't burden you with my woes. Are you sure you want me to share? No mikä viettei? How kind. My story is a terrible one. I'm Ivan. No mitäpä Iivana? Yes, I was almost poisoned, you see. A most unfortunate mishap. Liittyykö tähän huumeet? Do not be alarmed. I still have my health. Though I can't say the same for my poor Crystal. Okay. I drank the poison in my stead. Always hungry and thirsty was poor Crystal. Okei, miksi tää jotenkin kuulostaa runomitalta jollain tavalla? I trained him myself. From when he was a vicious little mutie to the crazed, slabbering beast he became. Ah, the times we had. Sure. Kaiser first really should give me a new pup. It's the very least he can do after poisoning Crystal. Ihan muuten ihan ohi sektori siinä mielessä, että niin kun, joku on päättänyt niin kun, vandalisoida niin kun, kaikkien näiden muiden ohella tätä samaa Samarin vessakoppia, ja sitten on vielä niin kun sensuroinut ton sanan, mikä ne on kirjoittanut tähän. Miksi? But I was never good at confrontations. But you look like one for whom confrontations happen every day, to your advantage. No voi, noinkin kai sanoa. Maybe if you asked Kaiser to replace Crystal for me, he might listen. Okay. After all, he's the one who tried to poison me in the first place, for not selling Crystal to him. He runs the Carnage Cage over in the Grinder. Don't hesitate to use all your powers of... Sure. Kaikki mokomin. Nyt meillä on varmaankin vaan tekemättömiä töitä versus se, että meillä olisi poimittavia töitä. Aivan väärä nappi. Tässä Steam Townissa on näemmä jokunen laatikko, että mä käyn kerääs. Skill pointti. Don't mind if I yes. Helaa. Crap. Mikä muuten mahtaa Killball West? No se on aika hyvä sähköresisti, mutta kaikki muu onkin sit niin kun... Siinä on kyllä parikin aika hyvää resistiä. Eikä toi nyt ihan hirveästi kyllä tipu toi physical resisti tossa, että kaikki muu pysyy silleen niin kuin melko samoissa. Toi tuliresisti voi olla ehkä vähän hienoa tuossa. Otan tommonen niin kuin keskimääräisenä sidegradeina toi. Advanced Component, mainiota. Hyvä. Nyt kun ollaan tässä kohtaa, niin voidaan saada kauheella ja kaikkia kestiä. 18, 20, 20, on vähän isolevelisiä. Toi odottaa palautusta, mutta se ei nyt kiinnosta. Trace Protocol, et mikä meillä nyt on käytännössä, no toi nyt on pieni levelisin siinä mielessä. Toi on 17, mutta toikin menee sinne niin juttaan kauas, että mä en haluu. Mutta tää pääkesti menee... No sekin on kyllä oikeastaan tuolla Cluster 13 suunnalla. Et no niinku siinä mielessä voitais kyllä ihan hyvin käydä palauttelemaan One More Reppi. Fine, tehdään silleen. Täällä ei ollut metroa, niin joudutaan höntyilemään noin muuten vaan. Sup.
And right on time, too. Did you bring the stuff? New and improved? Kyllä. Ah, yes. It's all here. Fantastic. Now we can get the Carlins and everyone else in here, too. Maybe get a little diversity going on. Okei. I mean, the Larkians are fine and all, but I want to train everyone, you know? Tää varmaan tarkoittaa, että nää on larkiaaneja nää kanikorvat. I want everyone to have the same shot at getting pumped, not just the big guys. Eli siis Here you kyllä. go, all yours. Maybe lifting's not your thing. That's fine. But this all should help you out. Get you pumped in no time. Cool. Bam, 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 bam. Overclock. Mitä mahtaa tarkoittaa tämä? Se on varmaankin augmentti, joka on overclock. Will boost neurons across the board and bring your inner flatliner to the fore. Okay. Biometrics increase the boost efficiency. Oh, increases energy regeneration. No ei nyt välttämättä ihan hirveän hassumpi, mutta... Oh, hello. Mikä tää on? Kuka ja missä? Come again? Sal sent you. Kuka? He wants what? Oh, right. Hyvä, He's kiitos, sick. konteksti. Must be a damn tasty soup. Here, I fixed the keycard. You can just waltz through the door. Mä oon aika varma, että se ei kirjoita tolleen, mutta miten vaan. Sal better invite us over for some soup when it's done. Sure. Mutta mikäs estettää tää on? Sup. So you finally figured it out yet? The innate superiority of the virtual over the real? En, mut kerro lisää. Well, that's okay. You'll get it. Eventually. Actually, hey man, can you do me a solid while you're out there? And make it worth your while, no lie. No, mä oon se paikallinen hyvän takia, mä teen mitä hyvänsä, kerro. That's awesome, man. Means a lot. See, I want to experience the real, physical world, but from the comfort, the cleanliness of the virtual. Know what I mean? Mä nyt en toki halua dissaa sun päätökseen, mutta oot sä kattonut millaisessa ympäristössä tällä? Tää on niinku ihan silkkaa paskaa kaikki tässä ympärillä. Joo, sinänsä joo, virtuaali on varmasti siivompaa, mut niinkun... Miten sä vaan menis sinne siivomalle osastolle? So like the real world in real time, but done through full-on VR. Like I'm really there, but not. So none of the messiness. Toisin kuin tässä, niin. If you can go to these locations I picked out and place these VR cameras, and then call me with their built-in phones when you're done, then yeah, I think we can cook up something really cool here. Cool. Here, first one I want to see is real close. It's that junkyard where the Hortians do their thing, the worshipping. Okay. You know, the place with all the statues? I hear it's really something. Okay, Call me cool. whenever you're done placing the feed. I won't be here, but you can always reach me on the phones. Okay. Cool. Nyt on kyllä sivukästiä niin maan perhanasti. Mutta josko vaan menis tekemään tätä pääkästiä, eli missä mä oon? Mä oon tässä, eli jonkun matkaa tonne päin. Cool. Show me the way. Pitäisikö... Mä mietin, pitäisikö mun mennä alakertaan. Ei varmaankaan. Tää näyttää se, että joo... tuolla, tässä on... Aina pitää ottaa bounty. Kiukkusia väkeä tämä. Siinä on joku sivukesti perhana. Aina pitää poimia sivukesti, koska niistä ei ikinä... No en tiedä miten kaukana sekin on. En nyt rupee. Palataan astialle, jos mä muistan. Ei se nyt niin tarkkaa ole.
Their position tacitly approved by Stack Boss Kuhn. The Turbo Vipers are contesting their claim. Getting warfare to be expected. Cool. Cool. Chesti. Mä oon täällä. Ja mikä tää on? Autoturretti. Sekään ei välttämättä ole ollenkaan paskempi juttu. Ja kaikki lisäksi poimittavaa. Ja tää oli varmaan se sivukesti, mikä tuossa näkyy muutenkin läpi seinistä. Look like you can hold your own? Maybe. Fact is, we could use your help. Sure. The thing is, my boys, the Liquid Quicks, we're losing ground here. No, yeah. We've held this place for years. Say it's our home. You know that phrase, a rose by any other name would smell as sweet? Joo. It's total bullshit. No okei, jos sä niin sanot. Got Air Rose, the Glittering Rose apartment complex to be precise, and they took it from us. We want it back. Okei, eli mun pitää varmaan mennä niinku aseet ojossa hakemaan se, tai vapauttamaan se talo. So can you help us or what? Sure. I knew you were looking to tussle. The bad guys, yeah that's right, I said it. The Turbo Vipers. No niitä on muutettu tähänkin asti, että niinku, ei tunnu missään. Pannaan vielä muutama nippuun, ihan ok. Mixing it up in our shit. We put up with it for a while, cause, you know, we was trying to keep the peace. Or at least that was the plan. Of course. It's like give an inch, take a mile. So the next thing we know, we've taken over the Rose. Been our home for like a generation. Well, I say, Blossom Hills is our territory, and the Glittering Rose is our home. And ain't no one gonna tell us otherwise. We tried playing nice, and look where that glass. So now we're gonna lay down the law. And by we, I mean you. Get what I'm saying? No, aika normiperus. Mene sinne ammun nämä. Fine. Glittering Rose as of right now. Easy enough to find. Head on over there and take care of business. Come back here when you're done. Mä ajattelin, että olisiko ne ollut tää avainsana, mitä voi klikkaa, mutta nope. Mutta mun piti tässä jollekin niinku Vesselille ihan jutella. Siinähän se onkin. You're the one who's been asking about Lania. You're lucky that backstabbing broad owes me creds or you'd be stripped for odds and orgs by now. How do you wanna know? No sijainti, kiitos. Lania has a penthouse in his very stack. Must have made premium creds on that little side business of hers. I'd go up there and sell things myself, but we got our hands full with those Turbo Viper fucks. We had an arrangement. Now and then she'll need someone brought through the district without CorpSec being the wife, right? Or anyone else for that matter. So we'd use the yeast containers. Normally they go to the Ponic farms, but the specials went into storage. Mistä sä puhut? So what happened after that? She still owes us for the last transport. I didn't ask, she didn't tell. Sentience is all I can tell you. You could hear them moaning and mumbling in there. Don't fucking get me started. We're gonna flatline a lot of them if they don't back off. If you do find her, tell her the Quicks don't forget. Sure. No, mutta elikkä tilannehan on se, että nyt me ollaan taas hirveän määrä tehtäviä tyrkyllä ja niitä pitäisi vain ruveta suorittaa. Syvää henkeä. Elikkä minä olen Maliska se 2. Tämä on The Ascent. Seuraavaan kertaan.